Oikein mahtavaa päivää kaikille. Tervetuloa Alaskaan. Tulis tänne joku muukin. Kuulostihan siltä. Tosiaan, uusi Steam-video. Pitkästä aikaa. Itse asiassa video pitkästä aikaa. Mä oon nyt lomalla. Ja... ai että, onpas mukava fiilis. Mulla oli toi loman alku oli vähän... niinku sovittuja juttuja. Ja nyt mä otin... oon ottanut pari päivää niinku rentoa tässä. Ja ajattelin, että nyt vois taas koittaa päästä oikeasti siihen videon teko tota. Mitähän mun piti sanoa? Nyt mulla hukkuu se sana. Mä sanon sen kohta. Anyways. Mikä on sketsulle? Aikatauluun. Videon teko aikatauluun. Tulihan se sieltä, herran jestas. Steepiin on tullut päivitys. Uusia lajeja. Extreme... mikähän tän nimi oli? Joku Extreme-päivitys tää oli. Tällä on tullut tämmönen... varjo-skimba-juttu. Ja... sitten tänne on tullut myös tota toi... base jumpi. Ja sit semmonen hiton rocket suitti homma. Mutta mä näytän ne kaikki tässä videolla. Woohoo! Tota... harmi, että tässä ei pysty tekemään mitään temppuja tän kanssa. Se olisi ihan siistiä mun mielestä. Woohoo! Tää on aika tämmöstä tota... tämmöstä niinkun... chilliä tää... tää varjosuksi. Miskähän tätä sanotaan niinku suomeksi? Tai englanniksi, mä en oikein edes ole varma. Mennäs tosta välistä. Vaasa, oh shit! Melkein losuttiin ta. Koitetaas päästä vähän maahan välillä. Yeah boy! Tosta lähtee tosta. Tää on ihan siisti toisaalta. Mä vähän itse asiassa mietinkin tossa, että koska nämä lajit tulee, koska näähän oli niinku periaatteessa kuulu siihen season passiin silloin aikanaan. Mutta tota, ei näet näkynyt sitten oikein. Niin sit mä ajattelin, että tuleeko nää koskaan. Pystytäänkö mä osuu tohon? Ei, mä koitin. Tää on aika jyrkkä itse asiassa tää mäki. Niin sen takia musta tuntuu, että meillä on vaikea päästä välillä maahan. Boom, chakalaka, boom, boom, chakalaka. Oh shit! Se tuli sieltä varjon takaa toi. Op, mitäs nyt tapahtuu? Mitä? Tää on näin jyrkkä. Vastaiskohan me tohon? Päästään helposti. Päästinkö me ihan ylös? Jep! Tästä me lähdetään, vaikka me kyllä oikeesti tarvittais edes tämmöstä mestaa. Mutta tää on aika rankka setti tää Rocket League-suitti siis. Tää on niinkun... no, mäpä näytän teille. Me voidaan lentää ihan mihin vaan. Turbo on tota... tossa oikeassa liipasimessa. Tälle ei pysty tekee sinänsä mitään temppuja. Tässä vähän... matala lentoa. Holy shit, mä ajattelin, että mä oltais mennyt tuolta välistä, mutta... mennään tuolta. Oh shit! Se jatku siellä! Ai, me ei osu siipi tohon. Se oli samantien klaka. Mut tota... täällä voi lentää oikeesti ihan mihin... ei, no niin, come on. Tuolta me mennään. Vai mennäänkö? Mikä? Mennään. Wuhuhu!
Niin ihan niinku mä siis nähnyt joskus joku video, missä joku menee tämmöselle. Saatan kyllä olla ihan väärässäkin. Mahtuukohan tää tosta? Ei ois maa. Välttämättä. Oiskohan tämmöselle niinku kuumottelevaa mennä oikeesti varmaan. Oh shit! Meillä pitää mennä vähän liian lähelle maata. Tää ainakin kulkee hyvin tää, jos vetää tuolla turpalla. Tosta olisi pitänyt mennä ehdottomasti alle. Me voidaan tulla ylöspäin tänne. Joo, nyt mä sen keksin. Oh shit! Se on aina klokautti. Se on aina saman tien klokautti, kun tollaan suun puuhun tai johonkin. Tää on ihan hauskaa itse asiassa. Tuo on joku mesta, missä me ei olla käyty. Käydäänpä siellä. Holy shit! Tää voi olla aika siisti. Geramino! Vitsi oli viime tipassa kyllä toi vari. Tää oli aika siisti paikka. Hei, täällä voi laskea. Kyllä tuolta pääsis varmaan, ja varjo. Tää on ihan hauskaa rullailla tällä varjolla ja first personilla. Olisikohan ton varjon saanut avattua tossa, tuolta vasta. Koitetaan. Katotaan. Helposti. Koitetaan sama itse asiassa Rocket Suitilla, jos mennään noiden kaikkien läpi, eiks niin? Sit tuolta alta. Nyt kasvaa vauhti. Kato, siinä meni joku. Siinä se menee. I'm coming. Katso, joku toinen. Toivottavasti nautitte videosta. Ensi steepi videossa mä ajattelin, että mä laskisin vähän skimboilla semmosia metsämestoja. Mut tota noin, ensi kertaan ei muuta kuin oikein mahtavaa päivänjatkoa. Morjesta, moi.